sen nimi on John Oloksin ja Darren Webb on ollut uuden video pari tai video ajena. On John Oloksin... John Oloksin minikän ulokkaari putki 3/20 sun oli mini vlog sarja. Joo. Noin on. Tänä vuonna ollaan kaikki muut isommat projektit saatu jo valmiiksi, mitä näitä keväällä tulikaan annettu tekemään, paitsi se 100 päivä maanantaiin mennyt, se feilattiin, mutta ei se mitään. Joo. En mä ja kaikkia biisejä kerinin vetämään, mutta mä menin aina pahempi toistaan kappaleen saakka ja sitten hyppäsin suoraan viimeisen, kun kello oli jo 12.30 melkein, kun mä lopetin laulamisen ja meni ihan hyvin laulu. Ja sitten tuli kysymys, että halusin sen laulaa jotain vuosipäivissä tai niin. Tollasissa jutuissa mä lupauduin laulamaan. Et, joo. Pitäis tonne tehdä se pikku juttu tänne YouTube-kanavalle. Mitä mun pitää nyt tehdä? Joo. It beeps, tässä on parhaat irtokarkit. Just joo. Joo. Älä ees kysy, mitä mä tein. Joo. Mä mennään tosiaan joulujuhliin. Pitäisikö ottaa jonkun kävelyvlogi huomenna, kun aion kävellä linkkariasemalle ja niin. Musta tuntuu, että Suomi on
yhtä vanha kuin Titanikin kohtalo. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on tilatkaa kanava, se on moro. Joulupukki, joulupukki, voimme portaa vannukki, eikä takkaa paina selkää, käypä tänne emme pelkää, onko meille vanha tuttu, kukkalokkiin kalvanukku. Täällä on myöskin kilpilapsen, hirta silmälapsen. Joulupukki, joulupukki, valopartaa vannoukki. Vielä iltaa joukosemme, täällä meidän jomotamme. Tervetullut meille aina, käypä tänne puuta paina. Tai jos leikkiin tahto tulla, kahta hauska pakko tulla. Terve teille, kiitos, kiitos, niin lapsen, kiitos silmäksin taakseen. Terve teille, joulupäisen, leikkiväisen, laulavaisen. Koska tää ois niin läheskin, vaan on vielä pitkä retki. Kuusi luota, kuusi luokseen, molemmat asuuteen luokseen. Joulupukki, joulupukki, valopartaa vannukki. Vielä pieni hetki, vaikka olisi pitä retki. Tässä tuomme sulle mettä, niin osaa kuin lähde mettä. Sitten jaksais pitkä tiesi, kuutia kuin ajomiesi. Kiitos vaan nyt, kenti jatkee, kirkasin met silkahapsi. Tässä on meille muhtiaiset, pienet joulumettiaiset. Kiitos sulle, oi nukki, ystävämme joulukukki. Taas kun päästään ensi joulu, tervetuloa meidän kouluun. Hyvää joulua toivotaan Jon ja Loks. Joulupettaja 2022. Teille kaikille hyvää joulua. Jee. Tervetullut meille aina. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta teille kaikille. Tervetullut.